Terve vaan. Nyt mä oon kauan odottanut koko viime viikon ja tänään se tuli. Tänään se tuli se minun kauan odotettu asia. Ja se asia on... Varmaan luitte. No, se avataanpa. Valko. No niin. Tuo pitää muuten vielä katkaista. Katsotaanpa mitä tätä löytyy. Noin. Sitten. Niin. Tosi jämäkkä tuota tämä vetoketju. Joo, mikä. Oi vitaalis, minkä näköä. Kattokaa nyt. Vau. Wow. Tässä on kauan odotettu tuota Valkon uusimmat vastamelukuulokkeet. Mikä tää on? Varmaan tärkeä jossain vaiheessa. Sain tapauksessa. Sitten Valkon tuota, ai. Käy toi. Ota pois. Niin, se on yhtään suomeksi vai? Niinkö? On täällä. No niin. No. Katsokaa hyviä. Oi hyvän aika. Täällä on vaikka mitään, että pääasentymisvaiheet. Kuuleeko tätä? Nappaa kuulokkeesta kiinni käsilläsi, mikäli sinulla ei ole käsiä, jätä tämän vaiheen välistä. Kuvaus on ongelmanratkaisu. Okei. Okay. Nouse seisomaan. Oho. Joo. Nyt tämä pitää vissiin ensimmäisenä. Mä uskoisin, että tämä pitäisi ladata ensimmäisenä. Tuossa on tuo johto, virtajohto. Ja tuo on tyhjä tämä osio. Ja tuossa on tuo plugi. Noin. Tuon saata takaisin. No niin, nyt sitten ne. No joo. Just joo. Noin. No niin, moi. Tuli puhelu tuossa noin, mutta sillä välin, kun mä tuli vähän muutakin teknisiä ongelmia tässä näin, mutta kuitenkin sillä välin, kun oli katko tässä välissä, niin otin nämä tuosta Valkon paketista pois ja näin, ja niin kuin edellisessä oli, mutta nyt mä kokeilen näitä ensimmäistä kertaa
raihtinenkin näin päin. Katsotaanpa, minkälaiset nämä on. Onko tosi semmoiset, tosi jämäkät ja tiedätkö tämmöiset hyvät ja ei niinku, ei tuota, ei lähde mihinkään. Ja tosi tiedätkö, aivan mahtavat ja nyt noita laturissa ja tosi odotan tuota, odotan, että nämä tuota latautuu ja sitten tuota, mä liitän kokeilen tietokoneensa näitä ja tuota, että miten ne tuota Spotifyssa toimii. Ja sitten mä oon tosi hilikulla, tietä, että on tuota semmoset, kun valkoilla on semmoset, kun tuota, missä se onkaan, kun mulla on tässä 4 näyttöä, niin tässä pitää vähän katsoa tuota, missä se on. Semmoset, kun Valkon Norden MK3 Bluetooth-kaiutin ja yksi on 99,90 euroa. Ja sitten jos tilata 2, niin saa alennusta. Niin kannattaako sitten tuota, oikeasti tuota, tilata Valkolta tämä Norden MK3 Bluetooth-kaiutin. Ja ne linkki tulee tuossa, alas. Ja tuota, niin ne kannattaako sitten tilata. Ja mä oikeastaan, tai voin sanoa, että mä tällä viikolla tilaan noita 2. Niin saa kuunnella patlebiistiä ja sun muuta, mutta pääosin patlebiistiä ja kuunnella äänikirjoja sun muita autossa ja missä mä nyt haluankin olla. Niin tuota, sitten nyt mä oon tosiaankin kauan odottanut noita Valkon kuulokkeita ja lukenut 99% niin kun on lukenut pelkkää hyvää ja loistavaa, eli tämmöistä vähintäänkin positiivista palautetta ja siksi halusin kanssa itsellekin tilata, kun ei tiedä, ole kunnon kuulokkeita. On nämä pelikuulokkeet, nämä tuota, mikä nämä nyt hemmetti onko nämä JBL, joku vastaavat, mä en muista mitkä nyt oli. Mutta tuota, ja piti olla Bluetooth, onkin Bluetooth, mutta kun tuossa on semmoinen sankamikrofoni ja laita Bluetoothin niin kännykkään, niin se sankamikrofoni ei toimi kännykässä, niin sitten ajattelin, että nyt mä oonko se tarvii kunnon kuulokkeet tuota, mikä onko se toimii ja näin on varmat. Nyt mä päätin, että mäpä menen tuonne www.valko.fi ja menen sinne ja tilaan VMK25. Mein tilasin ja maanantaina tilasin ja tänä maanantaina tuli, että viikon verran tuota siinä kesti. Tosiaankin on tosi korkeat odotukset on ja osataan positiivisesti, että saa kokeilla ja miltä niin patlebissakin kuulostaa. Ja äänikirjat sun muuta, niin tuota, saa nähdä sitten ja saa nähdä, että miten tuota, on noista. Nyt mä tällä viikolla tajan todellakin Nordea MK3 Bluetooth-kaiuttimet noita tilata. Kun yksi on stereo, nyt kun mä tilaan 2, niin tulee massa kosmon jasmonautti tuota, sanoja lainaten. Että tulee superstereo, niin ne pitää kyllä kokeilla. Mutta tuota, tällainen video oli tässä, ja nähdään tuota ensi videolla, ja laittakaa semmoinen tuota, YouTube-kanava kuin Unspotti ja Riitta kuvaa, ja laittakaa Valkoonkin tuota, YouTube-kanava tuota, seurantaa. Kiitos ja hei, ja kiitos kun katsoit, ja nähdään ensi videolla. Moi!